Hyvät naiset ja herrat, kansalaiset, tervetuloa kärsimysnäytelmään nimeltä Työnhaku Suomessa herramme vuonna 2026. Jotta tästä sielunmurskaamasta saataisiin irti muutakin kuin pelkkää tragediaa, mä teen tästä bingopelin. Tekin voitte osallistua tähän ratkiriemukkaiseen peliin. Säännöt on yksinkertaiset. Jos olet kohdannut näitä listattuja asioita työnhaun yhteydessä, laita rasti ruutuun. Kun saat 4 suoran, voitto on sinun. Palkintona on iloa, valoa ja kuollut sielu. No niin, arvon kansalaiset, pelit alkakoot. Totta puheen mä oon saanut kaikki näistä jossain vaiheessa, joten mä lasken tällä kertaa mukaan vaan ne, jotka mä oon saanut tässä kuussa. Jätsätäänpäs ensimmäinen bingoruutu. Työpaikka-ilmoitus on kirjoitettu veikeällä murteella tai slangilla. Esimerkiksi Savon murre tai Stadin slangi. Henkilökohtaisesti mä olen kyllä sitä mieltä, että työpaikka-ilmoitus ei ole oikea paikka taiteellisen vision toteuttamiselle tai tällaiselle tyypilliselle boomer-henkiselle mukakaveeraamiselle. Eli on parempi, jos ei edes yritä samaistua, jos ei ole aidosti samaa sukupolvea. Kiitos niin paljon. Sitten Kalvakka 2. Saimme valtavasti hakemuksia. Loistavaa, mä oon niin iloinen teidän puolesta. Tosin tässä työmarkkinan tilanteessa ei kyllä yllätä, että jotain nakin heiluttelijan paikkaakin hakee poikkeuksetta vähintään 3-numeroinen lukuhakijoita. Kirpakka 3. Valinta oli vaikea. Juu, aivan varmasti oli. Uskon ilman muuta, että mä olin just siellä 500 hakijan kärkipäässä. Aivan. Mutta arvostan sitä, että yrititte vähän pehmentää kuoliniskua. Kiitos siitä. Ja sitten Naheva 4. Säilytämme tietosi talentpoolissamme. Juu, ihan varmasti laitatte heti ensi viikolla viestiä, että mulle on löytynyt just sopiva työpaikka. Onko kukaan oikeasti koskaan saanut tällaisen viestin jälkeen samalta firmalta proaktiivisesti työtarjousta? Mä en ole, vaikka mä oon saanut varmaan 500 näitä viestejä. Seuraavana veikeä 5. Palkka ei mainita hakemuksessa. Enemmän sääntö kuin poikkeus viittaa vahvasti surkeaan palkkaan varmaan Tessin alarajoilla, koska hyvä palkkahan on yritykselle myyntivaltti, joten tämän puutteessa ei kyllä hyvältä näytä. Sitten kammottava 6. Yli 100 hakijaa. Nykyään on kyllä hankala löytää työpaikkaa, jossa olisi alle 100 hakijaa. Mä en muista, onko viimeisten kuukausien aikana tullut yhtäkään vastaan. Seuraavana surkea 7. Yli 500 hakijaa. Jep. Näitikö tulee vastaan yllättäen työpaikan tasosta riippumatta. Jonnekin Lidlin kassalikin hakee nykyään monesti yli 1000 hakijaa. Kun taas ihan perus valkokauluspaikkoja pienemmilläkin paikkakunnilla hakee säännöllisesti sen 300-600 hakijaa. Karmaiseva 8. Olet liian kokematon. No joo, myönnettäköön tämän sentään ymmärtää. Yllättävä 9. Olet liian kokenut. Tää alkaa olla jo vähän paksua, vaikka kai ne tätä sitten sisäisesti ainakin perustelee sillä, etten halua maksaa yhtään enempää kuin on absoluuttisen pakko. Joten jos sä oot liian pätevä, ei kiitos, etsitään joku, jolla voi maksaa vähän vähemmän. Katala 10. Emme anna henkilökohtaista palautetta. No joo, ymmärrettävää, etenkin kun hakijoita on nykyään niin paljon suurimpaan osaan työpaikoista. Ylimielinen 11. Annathan palautetta rekryprosessistasi. Ja, että hylsyn jälkeenkin työnhakijan pitäisi vielä käyttää ilmaiseksi aikaansa arvosteluun firman hyväksi. Joo, ei kiitos. Karvas 12. Muistathan antaa palautetta rekryprosessistasi. Appa, mä tapa, minä tapa, katu. No, ei nyt sentään. Kaikkihan me vaan tässä työtä tehdään. Tai jotkut teistä. Taahan tää jo aika törkeätä epäkunnioitusta työnhakija-aikaa kohtaan, että kaikki, jotka tällaisia muistutuksia lähettelee, haistakaa jo. Kolea 13. Nettisivu tai hakulomake ei toimi. Ei kyllä anna kovin hyvää kuvaa firmasta, jos se hakulomakkeetkaan toimi. Närkästyttävä 14. CV:n tiedot pitää naputella uudestaan, vaikka CV-tiedosto on jo liitetty hakemukseen. Tämäkin on osoitus siitä, miten vähän työnantajat ja rekryfirmat arvostaa työnhakijan aikaa. Ja tuntuu olevan enemmän sääntö kuin poikkeus, että etenkin virkoja hakijassa nämä tiedot pitää syöttää 2 kertaan. Viheliäs 15. Valitettavasti tällä kertaa valintamme ei kohdistunut sinuun. Lopullinen niitti taivoon osuu suoraan sydämeen ja sammuttaa vielä sen viimeisenkin toivon kipinän, jonka olemassaolosta ei edes ollut tietoinen. Lepää rauhassa, toivon kipinä. Ja viimeisenä, mutta ei vähimmäisenä, se vihoviimeinen kuumottava 16. Videoesittely. Sielunmurskaamon spektaakkeli, nöyhtäinen nöyryytysrituaali, kurjistusten kurimus. Aina saa kulmakarvat nousemaan taivasta kohden, kun videoesittely vaaditaan, vaikka työtehtäviin ei kuulu ulkonäkö mitenkään. Esimerkiksi silloin, kun kyseessä on konttorityö, varastotyö tai muu vastaava homma.
Mä ymmärtäisin, jos mä olisin hakemassa vaikka näyttelijän paikkaa, mallin paikkaa tai muuta vastaavaa. Mutta ei, niitä vaaditaan muissakin töissä. Hetkonen, mitä ihmettä? Siinä se on! Bingo! Jee, mä oon voittaja! Mutta edelleen työtä.